Oho. Montas kymmentä näitä piti tehdä tähän sun luomukseen? No tee nyt 20 ensi alkuun. Niin ja katsotaan sitten. Niinpä. Tänään me nikkaroidaan tosi tärkeä kuljetuslaatikko, mikä joka kodista pitää löytyä, vai niin mitä on. Kirsi? Näin on, meillä on vähän harjakaisia tiedossa. Kyllä. Ja kattotalkoita tänään luvassa ja pihamuurin rakennusta. Mitä sä lähdet nyt tekemään? Kyllä. Onko se 20 nyt niinku tarkka? Me ollaan nyt tekemässä tämmöisiä matalia tukimuureja tämmöistä lekavaluharkosta tänne, ja ennen kuin tämmöisiä varsinaisia muureja ruvetaan tekemään, niin tietenkin suunnittelutyö pitää tehdä sitä ennen. Silloin kun tehdään tämmöisiä matalia, niin siinä nyt oikeastaan maalaisjärki riittää siihen suunnitteluun, että millaiset pohjatyöt, millaiset anturat sinne tarvii tehdä, mutta jos lähdetään tekemään oikein kunnon maanpainemuureja tai sitten korkeampia tämmöisiä tukimuureja, niin silloin kannattaa kyllä ottaa siihen ammattisuunnittelija, kuka laskee kaikille anturoille ja näille muureille sitten oikeat lujuudet. Tässä kohteessa tämä maaperä on vähän tämmöistä hiakkapitosta, eli ruskeata hiekkaa. Se läpäisee tosi hyvin ton veden, eli mitään erillisiä salaojituksia tämä maasto ei tarvi. Silloin tietenkin, jos oltaisiin savimaassa, niin silloin ne salaojat sinne anturan alle pitäisi kaivaa. Tämä rinne, mihin me nyt näitä muureja tehdään, niin on sen verran viettävä joka suuntaan, että me joudutaan tähän anturaankin tekemään tämmöisiä porrastuksia. Eli nyt kun me ollaan kaivettu toi oikeaan korkoon toi pohjamaa, sinne laitetaan suodatinkangas, minkä päälle sitten laitetaan tuommoinen 10–20 senttiä tuommoista salaoja sepeliä, eli se toimii siellä sitten kapilarikatkona, että se kosteus, mikä sieltä hiekasta sitten nousee, niin ei turhaa sitten siirtyisi tähän anturaan enää. Ennen kuin noita anturamuotteja aletaan tekemään, niin tietenkin toi sepeli pitää täryttää tärylätkällä tiiviiksi sinne ja laittaa oikeisiin korkoihin, tai sanotaan, että semmoisen 2 sentin sisään oikeisiin korkoihin. Sen jälkeen me ruvetaan sitten noita anturamuotteja tuohon tekemään, ja mulla on ollut semmoinen nyrkkisääntö ja aika monessakin ohjeistuksessa on se, että jos esimerkiksi nytten tämä meidän tuleva muuri on vaikka metrin korkea, niin silloin pitäisi tämä anturan leveys olla puolet siitä muurin korkeudesta täällä takapuolella, niin silloin se maanpaine toimii siinä silleen, että se ei lähde siitä kaatumaan. Täällähän noi anturamuotit me tehtiin laudoista tohon noin, ja nyt kun ruvetaan raudotuksia tekemään tonne muottien sisäpuolelle, niin tässä kun ei mitään virallisia suunnitelmia ollut, niin laitetaan sinne noita hakasia ja vaakarautoja sen verran, että se riittää. Silloin tietenkin, jos on virallinen kohde, niin silloin suunnittelija on suunnitellut, että paljon sinne sitä rautaa pitää laittaa. Kaikkein tärkein on se, että nämä pystyteräkset, eli niin sanotut tartunnat, niin ne on oikealla jaolla tuolta anturasta ylhäällä. Eli tässä vaiheessa, ennen kuin niitä tartuntoja pystytään laittamaan, niin pitäisi suunnitella tämä valuharkkojen jako tähän. Eli tällä valuharkolla, että ne osuu siististi tänne reikiin, niin toi tartuntajako on 25 senttiä, jos se laitetaan joka reikään. Jos laitetaan joka toiseen reikään, niin kuin me täällä tehtiin, niin silloin se on 50 senttiä se tartuntarautojen jako. Sitten kun tätä anturaa ruvetaan valamaan, niin tietenkin nykypäivänä aina kannattaa käyttää pumppuautoa siinä. Se on huomattavasti helpompi, kun alkaa esimerkiksi kottikärryillä sitä betonia siinä liikuttamaan. Eli ihan normi antura betonilla lähdetään sitä valamaan tossa, ja se kannattaa sitten siinä vaiheessa, kun se on sinne muotteihin laitettu, suurin piirtein saatu oikeisiin korkoihin, niin sen jälkeen hiertää tälle valuharkolle. Mitä tarkemmin sen saa sinne niin kuin korkoihista, niin sitä helpompi tätä valuharkkoa on sitten lähteä siitä jatkossa latomaan. Täällä meillä sade vähän sotki liippaamista, eli me ei saatu anturaa ihan millilleen suoraan, niin silloin lekalaastilla toi ensimmäinen varvi passataan sille, että se saadaan varmasti millilleen suoraan, niin sen jälkeen tää lekavaluharkkojen latominen onkin sitten aika helppoa hommaa. Näissä kaikissa valuharkoissa tämä hyötykorkeus on sama, eli 200 milliä, ja myöskin pituus, mikä on 500 milliä. Leveyksiä löytyy sitten 150 milliä, mikä on tämä harkko, mitä me tänne ladotaan. Löytyy sitten myös 200 millinen harkko ja 250 millinen harkko.
Ja näille joka leveydelle löytyy myös oma kulmapala. Ja se on suunniteltu silleen, että se on eri mittainen joka eri leveydelle, niin silloin kun tämä pitäisi latoa puolen kiven limityksellä, niin kun me lähdetään sieltä nurkasta eteenpäin, niin se menee automaattisesti joka leveydellä puolen kiven limitykselle. Eli se on aika helppo, ei tarvitse mitään erillisiä leikkauksia tuolla nurkassa tehdä. Myöskin tätä samaa kulmapalaa käytetään sitten päätypalana, eli meilläkin kun on näitä porrastuksia tässä ja sitten noita muurin lopetuksia, niin tämä sama pala käy sinne päätyyn. Ja sehän täytyy muistaa, että näissä kerroksien välissä täytyy käyttää vaakateräksiä suunnitelmien mukaan. Tämän valuharkon valmistuksessa on käytetty keraamista lekasoraa, jonka ansiosta tämä harkko on kevyt. Ja silloin kun se harkko on kevyt käsitellä, niin sitten on mukava latoa ja silloin sitten on helppo siirrellä, vaikka ne lavat ei olisi ihan tuossa vieressä. Tämän lekavaluharkon erikoisuus on oikeastaan tämä ympäriponttaus, eli tässä on joka reunalla pontti. Näitä kun kuivaladotaan päällekkäin, niin tämän pontin ansiosta ne menee helposti paikoilleen. Niitä ei tarvi hirveästi siinä mihinkään suuntaan simmailla. Ja sitten kun näitä lähdetään valamaan, niin nämä pysyy myös tämän pontin ansiosta todella hyvin paikoillaan, ettei ne lähde sivuttain siellä sitten liikkumaan. Ja myöskin se, että kun toi valumassa, millä valetaan, niin on tosi notkeeta, niin silloin, jos siellä nyt sattuisi pieniä rakoja olemaan, niin tämän pontin ansiosta ne ei lähde sitten niin helposti tänne pinnalle valumaan. Sehän näissä valuharkoissa pitää aina muistaa, että kun nämä kuivaladotaan, niin näille ei hirveän korkeita seinämiä pysty tekemään, eli ne pitää aina välissä sitten nämä onkalot valaa täyteen. Ja tällä valuharkolla nämä valamiskorkeudet on ihan normaalit. Ennen kuin näitä harkkojen onkaloita ruvetaan valamaan, niin näitä muureja ei tarvi muuten tukea muuta kuin noi muurien päädyt kannattaa laudalla laittaa semmoinen pieni tuki, koska jos sinne massaa tiputetaan vähän lujemmalla voimalla, niin se saattaa se päätypala siitä liikahtaa. Mutta noissa kulmissa, noi kulmaharkot on suunniteltu sille, että ne lukittuu toisiinsa tämän ponttirakenteen tai tämän ympäriponttauksen ansiosta sille, että niitä ei tarvi erikseen tukea. Ja nyt kun näitä onkaloita ruvetaan sitten valamaan, niin nehän tehdään tuommoisella aika löysällä tai notkealla massalla. Jos olisi korkeampia nämä muurit, niin silloinhan ne kannattaisi vipran kanssa käydä, mutta nyt kun tämä on tämmöinen ihan perus matala maavalli, niin me lasketaan se löysä massa tonne ihan normaalisti pumpulla, niin se sinne sitten tasoittuu ihan hyvin. Sitten kun tuo valu on kuivunut muutaman päivän, niin me asennetaan tänne muurin taakse patolevy. Se estää sen, että tästä maasta tulevat kosteudet, vedet ei mene sitten tämän muurin läpi. Vikana hommanahan tässä onkin sitten toi pinnotustyö ja senhän jokainen voi sitten tehdä ihan oman maun mukaan, että millaisen pinnotteen siihen haluaa sitten laittaa. Yleisimminhän tämmöiseen valuharkkoon törmää talojen sokkeleissa. Tätä käytetään paljon myös maatalousrakentamisessa ja justiin tämmöisiä maanpaineseiniä, tukimuureja tässä tehdään myöskin paljon. Nyt mä ammun tän tästä kiinni. Jäikö pöytään? Ei. Ei, pitää vähän pyyhkästä sitä. Aika hommaan sä kävit tekemässä, se tukimuurin tekeminen ei ole mikään ihan päivähomma. No joo, tai eihän se niitä harkkoja latoo nopeasti, niin. Mutta kaikki perustukset tuommoiseen rinteeseen vielä, niin siinä on vähän ohjelmaa, mutta hyvä tuli niin ja siisti on. Pinta. Kunnon jykevä aita. Mutta nyt mennään katsomaan mainoksia ja sen jälkeen kattotalkoisiin. Katto. Niin. Täällä Latoperheen työmaalla taas ollaan ja viimeksi kun olitte täällä pystytystalkoissa, niin ei ollut näin hyvä ilma, mutta nyt onneksi näissä kattotalkoissa ilma suosii. Niin on, viimeksi ei tarvinnut paljon silmiä siristellä, mutta mennään nyt ihan kärkeen katsomaan pikku maistiainen tästä Latoperheen blogista. Me tehdään pizzaa ja käydään saunassa. Mä voin kuvata. Et sä kuvaa, kun isi kuvaa. Viemäriputkien asennuksen jälkeen tehdään taas sisätäyttöä lisää, jolloin ne putket jää sinne täytön sisälle. Täyttöä pitää taas täryttää hyvin, ettei tule niitä painanteita ja monttuja. Sen jälkeen täyttö tehtiin raadon putkiin asti, jonka jälkeen asennettiin sitten tietty se raadon putki kiertämään koko ton talon ympäri ja sitten siitä se poistoputki katolle. Tämä perhe julkaisee näitä videoblogeja netissä Kannustalojen sivuilla noin parin viikon välein. Niin on, eli kannattaa käydä niitä katsomassa siellä.
Mutta pitäisiköhän meidän alkaa katsoa meidän kattotalkoita sille, että katsotaan se kuntoon? Kyllä, ja ei pelkästään katsota, vaan aletaan hommia, vai Kyllä. mitä? Nämä kattopelithän kuuluu tähän talopakettitoimitukseen, ja kun ne sinne työmaalle sitten tulee, mikä tahansa tavara tulee työmaalle, niin ensinhän se pitää aina tarkistaa, että se on kuranttia ja se ei ole saanut siinä kuljetuksessa siipeensä. Sitten kun nämä hommat on kunnossa, niin sen jälkeen peltiä katolle. Niin on. Tämä peltikaton asentaminenhan lähtee siitä, että kun tämä on tämä Classic-malli, tässä on tämmöinen mattapural-pinnote, eli tämä on aika näppärää kyllä asentaa tonne. Tonne laitetaan tuommoinen räystäslista, mikä laitetaan linjanarun kanssa tonne suoraan, koska räystäessä saattaa olla pikkasen heittoja, niin silloin kun sinne pingotetaan tuommoinen lanka ja merkataan sen mukaan sitten merkit tonne ja sitten ruuvataan toi räystäslista sinne paikoille, niin silloin tämä räystäs tulee täysin suoraksi. Kyllä. Ja sitten miten parhaiten noi pellit tonne katolle saa, niin me ollaan viritetty tommoset lankut tohon ja sitten me ollaan tämän perheen isänä Janin kanssa täällä alhaalla ja ollaan laitettu Ari kaverin kanssa tonne kattopuolelle, eli kannetaan sitten pelti kerrallaan ja pojat vetää sen tonne katolle ja kiinnittää. Ihan ensimmäiseksi tuonne katolle asennetaan solukuuminen ääneneristysnauha ja se sitten itojalla kiinnitetään niin, että tuolta toisiksi ylimmäisestä ruoteesta lähdetään tiputtaa sitä tonne alas ja se katkaistaan tonne toiseksi alimmaisen ruoteen päähän. Niin, no ja tämä solukumi asennetaan jokaisen kattopellin alle. Mutta nyt kun lähdetään tuolta reunasta sitten tuolla ensimmäisellä kattopelillä liikenteeseen, niin sehän laitetaan sinne paikoilleen ja alhaalta sitten, jos ei se ihan mene, tuossa on tuommoinen hieno tippanokka, niin jos ei se mene tuohon räystäspeltiin paikoilleen, niin pikkasen kuminuijalla sitä voi naputella, että se saadaan sinne paikoilleen. Kiinnitetään alareunasta yhdellä ruuvilla paikoille ja sen jälkeen se sitten pitää tuosta räystäspellistä mitata, että se varmasti on 90 asteen kulmassa ja tuommoinen 90 asteen kulmahan mitataan silleen, että se on niin kuin 3, 4 ja 5, eli 3 metriä ylöspäin, 4 metriä räystäsmituutta, niin niiden väli pitää olla 5 metriä, niin silloin se on 90 asteen kulmassa. Ja aina kun tämmöisiä peltejä kannetaan, niin ne kannattaa kantaa varovasti. Nämä on nyt sen verran, kun ne on 47 senttiä leveitä, mutta ne on kuitenkin yli 6 metriä pitkiä, niin kannattaa kantaa näitä tommosessa pystyasennossa. Jos olisi joku muu peltikate, niin silloinhan sinne laitettaisiin semmoset rimat alle, minkäkaan niitä kannetaan lappeelta. Eli ikinä niitä ei saa vaakatasossa kantaa ilman tukia, muuten ne saattaa nitkahtaa. Kyllä. Ja noihan sitten kivasti loksahtaa paikalle, eli niissä on ikään kuin tommoset urat, mitkä sitten kiinnitetään ja kumivasaralla naputellaan vielä se kauttaaltaan läpi linjan. Sittenhän noissa pelleissä on tommoset ikään kuin kuljetussuojat, tommoset muovit, mitkä siinä aina sit asennuksen yhteydessä, kun se katto etenee, niin ne poistetaan siinä saman tien, niin ne ei jää sinne sitten repsottelemaan. Tämä peltikaton asennushan etenee sitten pala kerrallaan, eli aina kun on edellinen ruuvattu kiinni, laitettu seuraavan alle toi solukumi ja sitten kun sitä seuraavaa peltipalaa sinne tuodaan paikoilleen, niin sehän nostetaan tuohon pontin päälle ja sen jälkeen alareunasta naputellaan se paikoilleen ja sen jälkeen vasta lukitaan toi pitkä sauma tonne harjalle, eli kumivasarella naputellaan se paikoilleen ja se nätisti loksahtaa sinne. Tässä kattotoimituksessahan tulee mukana omat kiinnikkeensä ja 2 ensimmäistä palaa ja 2 viimeistä palaa kiinnitetään joka ruoteen kohdalta. Joo, ja noi keskimmäiset pellit sitten kiinnitetäänkin tuolta räystäältä niin 2-3 ekasta ruoteesta kiinni ja sen jälkeen joka toisesta ruoteesta. Ja näissä pelleissä on tommoset omat asennuspitkulaiset kolot, mistä toi ruuvi ruuvataan läpi tonne ruoteeseen ja se laitetaan ihan keskeltä sitä koloa kiinni ja niitä ei saa missään nimessä kiristää niin kuin hampaat irvessä kiinni, vaan silleen kireelle, mutta ei liian kireelle, niin silloin kun tuossa pellissä on semmoinen pieni lämpöeläminen, niin se pelti pääsee elämään sitten vähän siellä ruuvien alla.
Mutta onhan tässä vielä vähän hommaa jäljellä. Me ei tämän päivän aikana kattoa kokonaan umpeen saada, mutta sitten kun se on saatu joskus umpeen, niin sinnehän käydään sitten asentamassa noi reunapellitykset, mitkä tulee tietenkin tässä kattotoimituksen mukana, ja sitten harjapellitykset. Ja tässä kun tää on tuosta yhdeltä kohdalta tää harja kattoon saakka auki tää talo, niin sinne tulee myöskin harjatuuletus. Ja sitten joskus kun tulee läpivientien aika, niin nekin käydään tekemässä sitten oikeaoppisesti tonne katolle. Kyllä täytyy sanoa, että aika hyvän näköinen katto tästä tulee ja todella tuollainen tyylikäs ja sopii erinomaisesti just tähän taloon. Tälleenhän nämä stöpöt tänne pitäisi nurkkiin sitten tulla. Niin ja näillä välit mallataan. Kyllä tulee hyvä. Kyllä meillä sattui kelit kohdalleen noissa kattotalkoissa, että oli oikein mukava olla siellä hommissa. Niin. Aurinko paistoi ja linnut laulaa. Kyllä, justiin näin. Mutta seuraavaksi me mennäänkin sitten sisäkattohommiin, siinä ei paljon kelit paina. Niin on, mutta sitä ennen mainoksia. No, mutta leipasepä ne kiinni siihen. Niin... Saako laittaa liimaa? Saat. Me ollaan nyt tekemässä tämmöistä vanhemman rivitaloasunnon keittiön kattoa, ja tää on ihan tyypillistä, että nämä on siihen aikaan tehty silleen, että noi kattoruoteet on vanhaa betonilautaa. Niitä ei sieltä tarvitse poistaa, eikä niihin tarvitse mitään tehdä, jos ne on vaan suorat, eli päästään silloin asentamaan suoraan tätä kattomateriaalia siihen päälle. Vaatupassilla kannattaa vähän katsoa katon suoruutta, että se on tarpeeksi suora. Täällä meidän ei mitään toimenpiteitä tarvitse tehdä, eli me päästään suoraan asentamaan näihin vanhojen ruoteiden päälle tätä kattomateriaalia. Sen jälkeen kannattaa mittailla vähän tätä huonetta ristiin rastiin ja suunnitella ja laskea se paneeli etenemään ja se paneelijako oikein, ettei sitten mihinkään reunaan tulisi semmosia pieniä suikaleita. Materiaali, mitä me tonne kattoon asennetaan, on Haltex-levyä ja tää on valmiiksi pinnotettu. Tää on tämmöistä huokosta puukuitulevyä ja tää on ympäri pontattua. Mitoiltaan tää on hyötyleveydeltään 28 senttiä ja pituudeltaan 180 senttiä, että todella leveästä materiaalista on kyse. Tää levyn työstäminen on aika helppoa, eli se saadaan leikattua perusmattopuukolla ja linjarilla. Leikataan semmonen viilto siihen ja sen jälkeen naksautetaan se nätisti tuosta halki ja sitten mattopuukolla vähän sitten siistitään vielä sitä reunaa, mutta se pitää aina tehdä toi leikkaus tästä niin sanotusti julkisivupinnasta. Ja sitten jos jotain reikiä joudutaan tekemään, niin kotelo terällä poralla saadaan tehtyä aika siistejä pyöreitä reikiä siihen aikaiseksi. Meillä tämä jako meni silleen, että me joudutaan tuolta aloituksesta ottamaan noin 5 sentin suikalle pois ja lähteä sitten sen levyisellä palalla liikkeelle. Me ammutaan sinne värilangalla suora linja, koska tämä huone on niin pitkä, että me saadaan sinne varmasti suora lähtö aikaiseksi. Ja aina kun on puupohjaisesta tuotteesta kyse, niin kannattaa sinne pieni elämisrako jättää, vaikka tämä ei nyt näistä ilman suhteellisista kosteuksista hirveästi eläkään. Tämä paneeli asennetaan silleen, että tämä etenee aina tämä naaraspontti edellä ja se kiinnitetään myöskin tästä naaraspontin huulesta. Ja tämä kiinnitys on aika näppärä, siihen riittää tuommoinen ihan perusrakennusnito ja meillä on siinä 14-milliset niitit, millä me ammutaan joka ruoteen kohdalla 2-3 niitillä se kiinni ja se pitää tietenkin katsoa, että se ei uppoa sinne liian syvälle. Eli just kun se jää tuohon pontin pintaan silleen siististi, niin silloin se on oikeaoppinen kiinnitys. Tuolta seinän vierestä meillä tulee sen verran pienet listat tänne, että me ammuttiin viimeistelynaulaimella se kiinni sieltä, mutta ihan hyvin voisi pienillä ruuveillakin sen sieltä kiinnittää, niin silloin se jää listan alle nätisti piiloon. Täällä meidän ei tarvinnut tätä kattoa alkaa uudestaan koolaamaan, niin me asennettiin tämä ristiin näihin ruoteisiin nähden, mutta silloin jos lähdetään sitä koolaamaan tätä kattoa uudelleen, niin silloin koolausjako on 28 senttiä ja silloin tämä paneeli asennetaan samansuuntaisesti, mitä se koolausjako on ollut, koska se tulee silloin aina se ruode tähän pontin kohdalle ja silloin se kiinnitetään noilla samoilla niiteillä 10 sentin välein tästä naaraspontista kiinni. Koska tämä levy on ympäri pontattua, niin tässä on hukkaprosentti tosi pieni. Ja meillä on nyt ideana se, että me lähdetään asentamaan tätä tänne tämmöisellä porrastavalla sekakuvioinnilla. Eli idea on se, että lähdetään täydellä palasella ja aina se, mikä tuolta lopetuksesta jää, niin sillä sitten aloitetaan seuraava rivi, niin silloin me saadaan aika näppärästi tämä katto tässä etenemään. Tämän levyn huokosuuden ansiostahan tällä saadaan parannettua myöskin tämän huoneen akustiikkaa, eli saa pikkasen sitä huoneen kaikua pois.
Tämän pinnotteen ansiosta tätä pystytään nihkeellä rätillä pyyhkimään, eli jos siihen jotain likaa tulee, niin kevyesti sitä pystytään sillä sitten putsaamaan. Ja jos se nyt jostain syystä haluaisi huoltomaalata tai vaihtaa sen pinnan väriä, niin sekin myös onnistuu. Ainahan vanhan katon pintamateriaalia ei tarvitse purkaa pois silloin, jos on suora se katto, niin tähän pystytään asentamaan esimerkiksi vanhan tummentuneen mäntypaneelin päälle ihan tuolla nitomistekniikalla kiinni. Tältä samalta valmistajalta löytyy myös tämmöistä perinnelaattaa, mikä on myös tästä samasta puukuitulevystä valmistettua. Löytyy 2 eri kokoa, eli 40 senttiä kertaa 40 senttiä, mikä meillä tässä on, ja sitten löytyy myös 60 senttiä kertaa 60 senttiä levy. Näissä on pienet tämmöiset reunaviisteydet, ja tätä löytyy myöskin ympäri pontattuna tätä levyä. Meillä on nyt tämmöinen ei pontattu malli, eli idea on, että tämä asennetaan tuonne kattoon puskusaumalla tällä viisiä, ja sitten tästä pinnasta kiinnitetään se esimerkiksi vaikka viimeistelynaulaimella tai pienillä ruuveilla, ja sen jälkeen jokainen saa sitten itse päättää, että haluuko ne sitten ne ruuvin kannat, naulan kannat sieltä kittaa, vai antaako ne olla siellä näkyvissä ja sitten ylimaalaa sen ihan minkä väriseksi haluaa. Nythän nämä meidän isot urakat on tehty, niin päästään tämän Pääurakan pariin. Niin. Tästähän on siis tulossa tämmöinen virvoitusjuoma kantokoppa, tai miksi tätä nyt sanoisi. Virvoitusjuomia. Eli saunaan voi viedä sitten vähän juomista sinne löylyihin mukaan. Eli tänne pitäisi nyt 6 tölkkiä mahtuu, ja kyllä nyt siltä näyttäisi, että mahtuu. Tämä on tehty siis tämmöiseksi niin kuin kehyksen malliseksi 4 tsepulasta, ja sitten näitä ladataan päällekkäin, tuonne nurkkiin laitetaan pystytolpat, ja me ollaan viimeistelynaulaita tässä käytetty, mutta yhtä hyvinhän nämä voisi ruuvata tai vaikka sitten käsin pikkunauloilla naputella vasaralla. Se on ihan mielikuvitus on vaan rajana, mutta viimeistelynaula on aika helppo. On, ja liimaa on laitettu vähän tuonne väliin, että tulee pitävämmät saumat. Ja sitten sen jälkeen me laitetaan näitä kehyksiä päällekkäin ja tämmöisiä lisuja tänne väliin niin, että tulee tasaiset raot, ja sitten viimeistelynaulaimella ammutaan ne noihin pystytolppiin kiinni. Runkopuihin niin sanotusti. Näin, pilareihin. Sittenhän lopuksi me tehdään, tai ei tämä nyt ihan lopuksi ole, mutta melkein lopuksi. Tokavikaksi, niin tähän tehdään pohja tietenkin, ettei ne tölkit pääse sieltä tippumaan. Ja meillä on tämmönen 6 millin vaneri, mikä me ollaan kanssa käsitelty, ja tämähän pitää vetää sitten ruuveilla kunnolla. Niin on, ettei juomat tipu. Niin. Voi olla muuten, että pysyy 4, on sen verran järeät ruuvit. Mm. Lopuksihan me porattiin vielä tämmöiset 16-milliset reijät tähän, että me saadaan tää köysi tulee täältä, niin tästä tulee aika näppärä tämmönen kantokahva. Pysyy. Nyt mä teen solmuntaa. Juomat kyydissä. Ja ensi viikollahan me sit ollaan vähän eristyshommissa, nimittäin pihavarastoa puolilämpöiseksi tilaksi tehdään. Niin, tai jotain sinne päin. Näin ja nikkaroidaan taas jotain. Niin. Ja Facebookiin pitää mennä käymään ja tykkäämään. Ja nettiikin ja kaikkea niin, sellaista. Interwebbiin. Näin, no, Noniin, moi. nähdään. Moi.